Niin, ja täällä ollaan Oulun autolaboratoriossa ja katsotaan miten tämä mittaus lähtee täällä käyntiin. Tässä on tätä mittausjärjestelyä. Koepenkkiä, jarrupenkkiä ja siellä on meidän vertailumoottori kiinni ja Protagonin pojat on just laittaneet tuonne kiihtyvyysanttureita kiinni, että päästään tekemään myöskin tarvittavat värähtelymittaa. Ja tässä meillä on tämä meidän oma modifioitu moottori odottamassa sitä, että se pääsee myöskin mittauksiin. Mittaukset tälle moottorille on tarkoitus aloittaa tuossa heti vuodenvaihteen jälkeen tammikuun toisella viikolla. Siinä näkyy tarkkuusvaakamittaus. Systeemisesti näyttää hieman ehkä oma tekoiselta, niin se onkin, mutta tarkkuus on aivan maailman luokkaa. Tällä laitteistolla päästään mittaustuloksiin 0,1 grammaa per sekunti. No niin, sitähän tuli pultti yli sinne paikalle. Joo. Reikana nyt kierteet tuohon kummankin pultin päähän. Vähän toinen tuonne, toinen tuonne. Joo, hieno homma.